Kun katson Suomea, niin päällimmäisenä on usko siihen, että olemme vahvoilla sekä kansakuntana että ihmisinä. Suomalainen työn laatu on maailman parasta. Se on jalostunut koulutuksen ja yhdessä tekemisen kautta. Vaikka olemme hyvinvoiva ja tasa-arvoinen kansakunta, niin työ hyvinvoinnin ja kehityksen eteen jatkuu koko ajan. Kilpailu on kovaa, ja siinä me pärjäämme samoilla eväillä, pitämällä koulutus korkealaatuisena, yrittäminen kannattavana ja muutenkin puhaltamalla yhdessä yhteen hiileen. Työpaikat on säilytettävä ja samaan aikaan yrittämisen edellytyksiä on vahvistettava, jotta työpaikkoja syntyy lisää. Keski-Suomi on vahvaa aluetta, koska täällä yrittäminen ja tekeminen ovat arvossaan. Me voimme toimia esimerkkinä koko Suomelle ja Euroopalle. Siksi meidän tulee näkyä ja kuulua Suomen päätöksenteon korkeimmalla tasolla. Olen Heikki Kankimäki. Pyrin viemään eduskuntaan kokemusta ja näkemystä täältä Keski-Suomesta koko Suomen hyväksi.